pisteet the scores. Gabriel Daleman. Vapaa-ohjelman pisteet 115,11. Kaikki pisteet 175,83. Sijoitus tällä hetkellä toinen. Her total competition score is 175,83, which brings her currently in second place. Kiitos, thank you. Seuraava kilpailija on Yhdysvalloista. On the ice, representing the United States of America, Angela Wang. Your heart is somewhere else, I know. We are, we're trying to belong. Pick up the pieces left of us. The light has fallen from the stars. Now we are sinking through the night, out of sight. We've fallen underground.
Pisteet, the scores. Angela Wang. Vapaa-ohjelman pisteet 121,31. Kaikki pisteet 183,85. Sijoitus tällä hetkellä ensimmäinen. Her total competition score is 183,85, which brings her currently in first place. Kiitos. Thank you. Seuraava luistelija edustaa Italiaa. On the ice, representing Italy, Carolina Kostner.
Carolina Kostner. Pisteet, the scores. Carolina Kostner. Vapaa-ohjelman pisteet 126,31. Kaikki pisteet 193,76. Sijoitus tällä hetkellä ensimmäinen. Her total competition score is 193,76, which brings her currently into first place. Kiitos, thank you. Seuraava luistelija edustaa Venäjää. Next skater is from Russia, Maria Sotskova. Thank you.
Maria Sotskova. Pisteet, the scores. Maria Sotskova. Vapaa-ohjelman pisteet 137,61. Kaikki pisteet 205,30. Sijoitus tällä hetkellä ensimmäinen. Her total competition score is 205,30, which brings her currently in first place. Kiitos, thank you. Seuraavana Venäjältä. Next skater is from Russia, Elisaveta Tuktamisheva. Mi violín, mi
mis maneras de gitano y el azul de tus ojos y la nobleza de tu cara, delirio están prohibidas para mí. Cuídate, mujer, y aléjate de mí, que nuestro amor nació bajo de una luna mala. Elisaveta Kokhtamysheva. Mala.
Pisteet, the scores. Elisaveta Tuktamisheva. Vapaa-ohjelman pisteet 121,31. Kaikki pisteet 189,13, mikä on kauden paras tulos. Sijoitus tällä hetkellä kolmas. Her total competition score is 189,13, which is a new season's best. She's currently in third place. Kiitos, thank you. Tähän päättyy naisten vapaa-ohjelmakilpailu. Palkintojen jakoon jää äsken vapaa-ohjelmakilpailun jälkeen noin kello 20.30. Kilpailut jatkuvat jäänkunnostustauon jälkeen kello 17. This concludes ladies free skating. The award ceremonies will be held after the Ice Dance Free Dance Competition. The competitions will continue after the ice resurfacing at 17.